No niin, ja ollaan saavumassa tänne Jurassic-alueelle, eli Visulahteen. Ja testissä on Growmoor Extra Dry, eli kuiva, erittäin kuiva omenasiideri. Ja tehdään pieni testi. Joo, eli kuiva omenasiiderin maku tässä on. Ja kuten varmasti näkyy, niin autoja on paljon siinä partissa. Nyt ei paljon, mutta kumminkin on partissa autoja. Niin en tiedä kuulko muuten, mutta tuolla jo musiikit soi tuolla taustalla. Että niin on. Se on muuten itse asiassa tuttu biisi tosissakin. Niin. Sellaista. Nyt saavutaan tosiaan. Niin on vissi. Jurassic Roadin alueelle saavutaan, eli Visulahteen. Kolmas juoma, eli viimeinen juoma on mulla menossa. Ja jatketaan harjoituksia taas.